Ja täältä kalvissa porsa kuoli. Löytiin kuoli tää niin jävlis. Täällä raptut. Hui finnistä passit. Tolalta. Joo. Sieltä. No joo. Tää vette. Näällekin suavu jäi porrasta. Skaitia raptu. Tää lakiksa. Oheli klipaka. Puolella. Kahvijuistit. Ja Pakolan kerran passi, missä on kuoli. Te koko mukaan pitää vähän vuoroa. Mukaan pitää vielä vähän vuoroa. Joo. Takalenkä vähän puolitiet. Tai taamaikin. Jältä. No, tää porra täällä kuoli. Vastaan taatsa. Aitas flohta. Ja jalka. Vähän lähti suovasta, mutta lähti taamait. Mun jutsin tässä vankilassa. Muistan, että Vaasahussa mannavuolla Vaasahussa läpi minkoulusta läpi ajunnaksi, läpi kun mun on riadan. Täällä 5 kilometrin vuolla pelti Markan jalka. No, että mun vois puolaan tässä. Ja se saattaa muistella, että ei Vaasahussa. Joo, mun aiku muisteli, että mannavuolla ja nuoravuolla Vaasahussa läpi ajunjalkassa. Mulla on täällä ajunjalkassa ja se on ruohtupäikkissä. Mulla on tässä rialan tämän taulussa tässä. Ja no, että tämä ei kun muistelit. Tällä vähän, että missä läpi, tai vuolijokantain, missä ei siirra Falastalan särviin. Täällä lähtee ajunjalkantat ja holkanjalka ja muotkanjalkantat. Ja ne näinkin kuulolla joi siis, että oli hui ollut maana ja nuorat. No, että me alkaa heimme tekee, missä jolihättikin alkaa heidän orkaan Falastalan särviin. Se on kuulla jo naamassa, orkaan. Täällä karrassa kun tuorama. No, että täällä hermat naana Falastalan särviin. No, ävi mennin koskee kielvalihkalla tähän nuulista, edeslaakin nuulista, läpi Karasjossa, mutta ävi jäi kun kielvalih. Mutta tämä on kun muistin, että missä hui ollut tuenmaalikkeen. Tien pokte, edeslaa pokte, tänne orkana pokte. Tässä läji tekee mikkiitä tjoikami, nuihkimi, saavi nuihkimi, tjärastallami. Kiesi fasen friidrähtä, nuo nuihkin ja viahkan ja spappa tsekkan ja fierami. Ja mille me liikulat, että missä ei läppitäkään nuorai selve jolihädji. Mi kohtsumme suu puntenin. Nils Anders Fyrli. Tämä on touti täpä Karasjoas viekollussa. Ja se on hui tsähpi minkun nuorain. Ja se on tahorit, niin minä kalimme määnä ja nuoralink. No, että se on tahorit niin puhta ei lahtui. Ja valtiin tjohkimin ja komin lahtui rahkaleimme, tjoikan lahtui. Temi trohkimit, ei missään talle tänään käydään skuhterat. Mi trohkimet tienä saavihun 5-6 kilometrin pirran lahtu.
Amanu. Voi se on täitä soppitemaita stavtaak nuolla tarkilli. Nuotta oli hirva homma ja sama oli tähtä Nuikin luokka, missäkin tieva nuikin luokka, missäkin loimeter nuikin luokka, kuekkilometer nuikin luokka, jäljellä hörmastora hoppa. Det oli stora koll uppe Markanista Sverigebacken. Det oli uppe Jämpelesnjaks tässä vuolapelti, uppe saatiin nuik massa 5 kilometer. Ja nu leijä tästä luokkaa olahus on muikki, mitä oli paittiin 4 kilometer, mitä katseli 4 meter. Ja oli muisti kiinni nuikkiin 4 meter, mutta koitti taidan. Ja det oli husomassa äiki, kun miel tepefieriin. Joakin sai säppälän luontus. Ja vielä moi päässä muistu, kun missäkin joikama tässä vuolapelti uppe Holkanjärkessä, teki Myöskänjärkessä. Minä säilän tälle vilja ja lienaa, minä kanssa saattamme joikat, että minä olen päästä puntnis 400 hästä. Jota tjohkii min kanta, jota se riehka, stora riehka, ja tjohkii, ja minä olemme täällä aina tässä vuolapelti täällä johka. Tämä oli just tälle skaapman ja outakolta jääkalannes ja tälevit. Tällähän mi reaala ja oktan tei saavi, jonka kuuluskoulu, Holkanjärki, Myöskänjärki, toppela joikamat. Ne pidämme vuoroimelti tei joikamme läiri. Tämä muhtumilla ainaksi joikamat ja muhtumilla vuollin ja niiltä maanai. No, että tämä oli huisoama tänne 4 sentin johti tänne hiestään. Amanu, meitä vaan nuora ja 4 senttiä jo aika. Tämä mahtii luuri, vaikka ei makkaa luuri. No ja mun manga järjin tälle, kun saatiin vähän suoraan ja ollisolmut, että koosa tuon ohpanti ei ollut luuri. Ja oli hui ollut patjolomui luuri maittain. No ei kun muisti tuon aamun, että tällähän läpi taas pisanat teikö aina patjolomut. Ja erinomaisesti sintailu olkopäällä läpi ties piisan ja muhti, mikä läpi vältit ja patjolomut maittain vähän draama. Ja on tämä kun draamalla vältän, tällä alkaa luhti maittain. Ja se on nuoradinka, se on kultali ja kuula ei luuri, jatka päästä sunni, tehty luuri. Ja tien tafsa mun ahpan, ei patjolomui luuri. Ja se olisi mun, mutta mahtamaita ei ollut tai taaluni luuri. Ja nuota täältä teillä tien. No, mä ajakalle, mikä maanamme tokku vuolus ja tepan kalle kätsoikama. Ja kiesi lekestä saman kilvuhtu fastin te tällaista friidrä, tällekin juikkuma ja stav hoppa höjtä. Mun itse mä tiedän saamenkilli, tänne mun luonkeet stav hoppa ja höjtä. No ja det var skogsvekama maitteillekin. Kuolema maipa mun aiku vielä muisteli tämän tien aikis. Mun jaakka mun vettin vähän välti pottu ja kulla smietsit. Makkar. Joo. Mitä täpi joo? Tää oli tästä lähämaangi häikki, mutta loimajaitalla ja tiedelojaisista. Temi alkaa heimettä nukoluvun ajunjark sprinten. Tuon täällä ajunjarkalässä. Ja tällähän kallekin huijolu olemme meiltä. Tälläkin maarakaan olemme pohti, tiepä pohti pattiin, peskinjarkas meiltä. Ja siellä kostui. Tälläkin joikama tässä, tälläkin hyräämään maarakanat. Olemme läidekin, olemme pohti vaikka kossa. Ja joike. Ja mun jääkään tällä maittain Facebookissa moni mun säikin tjääjähuvun. Tällä on sitten 7 mm filmalla raahkaluvun, josta se oli kuulla joikamissa. Ja loppelekin ääri hierä Sverre Sompi, oinu, loppe Arne-Edvard Sompi, min Piera, Turval Eriksen ja Amun Nerkor. Ja leus 400 ponten rohki. Muistan den filmassa. Ja mun mielekin vähän meltides, ei mun kalan joikamis melti. Ja oinu min tutti, tällä titager. Ja katsotaan kierään tuomaan, maittain muhtumatta rahkekin, steikkikin, vaffeli ja niin on. Jollain tapakal karasovasti teus tout muuhun jollussa ja mun on ollut aipäivän suojahallan
ja laulun. Joika moninnakaan, mun on hujunnan joikan. Tai moni musaikkiina vähälläkään joikat. No, ja kun on vähäutana. Mutta mulla kun muistelin, että mun tal oppin tämän kitarajuojait. Tämä oli tämän lahka, että mun nuoran tälle kantaan, smavakanta. Mun niin perustaa musiikkaa paljon nuu Ouluskalla. Aina meni uivista, oli spahpa tsektsä. Iiri häk, kita ähki ja itti ja keesi miehtäläimä tsektsä spahpa. Tämä lohka muu välja tutti. Tähän juojahin jollalle, taas siitäkään joukku, musiikka joukku. Tutti miksi? Band, liinaamaan bands. No ja lohka, että täällä sanoo sitä kitara. Täällä on tonua kitarajuojait. Mun jahka mun on kuitenkin voi 3 jahkassa tälle. No ääli jo puolella kantaa vähän muistilla, että mun kanssa on kitara ja munin killi vien. Te mun on ollut kuin mähtsäiden. Loja muistavan kantaa. On telat. Just oli täällä äänkin juojahin kitara. Tuon täällä mitä oli tähpähua tunnia. Tuon telat tälle vähän aihtamu. Mutta kallan palaan mielessä. Kal sahta vaikka on tuli selkäin mun. Täällä mun jutsin, että kammutal sahtan lihkää. Kähtsä tänne kitaran. Ja koilla vastaan kitara. Ja muun ja vielä. Ja mun kakan alikin, tätä vielä lohka, mun kakan alikin rytmikitara juoja. Mutta on hin tehtämiä rytmikitaralla. No lohka rytmikitara, on ikään välillä tehdä akorda, ila sulu. Se on tämä juoja, on sulukitara. No. No tällä on, niin että tähänkin juoppaita oli, matalikin akordeita oli A, T ja E. Tämä on 3 akordaa. Ja katsoin, että se on juoja hyökolu. Melodia mennä A, D ja E. Takella juojahan kitara. Mutta Creedence Clearwater Revival melodia tamannettu D akordain. No niille mun oppin. Ja ne puhutaan traktun maittain. Siellä on muu länkien, siellä väitsemmin sunni. Osval Göttormalla, Hästä Osval. Hästä Osvalla teit puhta. Tänään taas ne voit hiestää talvimiehtä ja saa risläriäkää. Osval Göttorma, muu Vilpelle. Joo, täällä on tuojääri salmai, saamme neippiä mai tudjuja. Ja kullulla puhuttiin. Teillä on tjukalkaan masalankin intervjuet.